Olen selittänyt sen sinulle nyt 10 kertaa. 10 kertaa. Ymmärrätkö mitä? Et yhtään mitään. Mutta todellakin. Horjotelin. Opiskelen. Missä opiskelit? Unissasi. Fritrin todella. Lopeta. Jopa minun 3-vuotias naapurini puhuu sinua paremmin. Hän syö kiviä. Anteeksi. Katso minua silmiin. Sano se uudelleen suomeksi. Okei, minä odotan. Minulla on koko päivä aikaa. Mielestäni. Et ajattele yhtään mitään. Haluatko puhua suomea? Okei, toista perässäni. Lopetan hölynpölyn kuuntelun. Lopetan holinpoligen ottamisen. Liian hidas on hyvästä. Sulje muistikirjasi ja mene juomaan vettä. Aion ottaa torkut. Olet väsyttänyt minut.